Tervetuloa Urpon läskiherkkuihin ja joulukalenteriin. Ja tänään teemme, tämmöistä erikoisempaa pizzaa, nimittäin ei pizzaa, vaan porilaista. Tehdään pizza täytteinen pizza porilainen. Ei. Ja kinkun tilalla meillä on tässä sitä savupoikien lauantaa makkaraa. Eikä pizzaa, eikä kinkku. Ei kinkku, eikä pizzaa. Täällä meidän apukokki tekee ananaksesta meidän selvää. Tippu. Ananaksesta selvää. Varo, näytäpäs tuon. Yhden jo söi tuossa ohi mennen. Ja siellä suussa on täynnä ananasta. Niinkö? Ja nyt me teemme siis näin, että tässä paistetaan ihan normaalisti nämä jutut. Täällä meillä on vähän homejuustoa. Ja sitten mun pitää etsiä vielä normaalia juustoa, mutta täällä meillä on paprikaa ja oregano, ei paprikaa, mutta basilikaa ja oregaanoa. Ja sitten laitetaan vielä tomaattiketsuppia ja syö kokonaan. Ja sitten kun nämä on paistunut sopivasti, niin täytetään se ja sitten me laitetaan se vielä tuonne airfryeriin vähäksi aikaa, että juusto, jonka mä aion jostain etsiä tuohon vielä lisäksi, niin kehittyy semmoiseksi sopivaksi. Eli nyt pieni tauko. No niin, nyt nämä on vähän paistunut ja tähän laitetaan nyt ketsuppia vähän reilummin. Noin. Ja sitten se levitellään sitä tuolla lailla. Näin. Ja sitten laitetaan sinne tästä mausteita, että saadaan se pizzan maku sinne, niin reilusti oregaanoa. Noin. Ja myös basilikaa. Näistä kyllä ei näistä pulkeista tahdo tulla millään sitä. Pitäisi laittaa käsiin, mutta noin. Sillä lailla. Sitten siinä ruvetaan kasaamaan näitä pizzatäytteitä. Pysyä pikkusen. Joo. Eli vähän niin kuin kinkkua ja ananasta. Nämä markkeeraa tässä. Nämä jutut. Tämä on enempää kuin tämä. Joo. Se vähän menee rikki. Ei haittaa. Siellä apukokki pistelee ananasta poskensa. Katsotaan, saadaanko nämä kaikki edes mahtumaan sinne. Siinä alkaa olla ehkä tarpeeksi muillekin, mutta katsotaan nyt, jos sinne vielä menee. Menee. Noin. Tänne näin. No niin, nyt sitä on tarpeeksi. Sitten laitetaan sinne pari siivua tätä kermajuustoa. Sitten tästä homejuustot tuohon väliin. Noin. Ja laitetaan siihen vielä tätä kermajuustoa. Noin. Ja täältä sitten siihen tämä päällys. Tällä lailla näin. Sitten yritetään se ujuttaa jotenkin tänne airfryeriin. Tää ei ole varmaan pakollista, mutta laitetaan se sinne vähäksi aikaa. Noin. Ja ei muuta kuin jokselin sellainen. Ja pekotin vähäksi aikaa päälle ja palataan sitten, kun se on otettu sieltä pois ja valmis. Nyt se on otettu airfryeristä ja juusto siellä mukavasti sulaa. Painetaan sitä vielä ja vähän aikaa annetaan jäähtyä, niin tehdään sitten makuanalyysi. Tässä on meidän pizzaporilainen sitten valmiina ja tehdään makutesti sille. Sehän maistuu ihan kuin
Ihan kun se pizzaa, jossa on hirveästi kuorta. Mutta tämä vaan todistaa sen, että kahden paahtoleivän väliin voi laittaa melkein mitä tahansa, paitsi mustaa makkaraa, sitä ei kannata laittaa. Mutta tehkää tämmönen hauska pizza porilainen. Enää ei ole monta päivää jouluun. Jouluaattona tulee sitten semmonen porilainen, että oksat pois. Tilaa kanava ja ei muuta kuin heippa!